Very good Saturday morning from Finland. Oikein hyvää lauantai-aamua kaikille. Warmly welcome into our Ask project, and this morning's meditation we are having the series of the Soul of Nations, and today we are concentrating upon Indonesia again. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän aamuiseen mietiskelyyn, kansojen sielumietiskelyn, ja mietiskelemme nyt ja keskittäydymme Indonesiaan taas uudelleen. We have been talking from Indonesia and about Indonesia, I don't know, maybe already 4 or 5 times. We started in that group of countries 2015, but then there has been during this time all kinds of alarms and emergencies, like 2000 or last year again, and almost every year we have some catastrophe going on in Indonesia area, and we will soon know why. Ja me olemme puhuneet Indonesiasta nähtävästi jo 4-5 kertaa eri yhteyksissä. Aloitimme vuonna 2015, kun aloitimme käymään maita läpi, ja sitten eri hätätilanteiden yhteydessä. And this morning we are not going to read from the book, and tänä aamuna emme lue tuosta kirjasta The Destiny of the Nations, because we have quite many slides tuosta kansojen kohtalot kirjasta, koska meillä on melko paljon näitä dioja käymättä läpi. So we will start our meditation, ja aloitamme mietiskelymme. And align how you have been used to align yourself. Virittäydy, kuten olet tottunut virittäytymään. Holding the mind steady in the light, pitäen mieltä tasapainossa valossa. And focusing yourself as high in the head as possible. Ja mielessäsi pyri saavuttamaan niin korkea tila kuin mahdollista. Polarizing yourself consciously upon the mental plane. Keskittäytyen tietoisesti mentaaliselle tasolle. Turning out all lower vibrations and reactions. Ja kääntäen pois kaikki alemmat värähtelyt ja reaktiivisuuden. Sound the sacred word Om audibly, breathing it forth from the head to your heart. Lauseen nyt pyhän sanan Om kuuluvasti, hengittäen samalla pääkeskuksestasi kohti sydänkeskustasi. By sounding Om, it will clarify the aura and the atmosphere. Kun lausumme Om, niin se puhdistaa auraamme ja ympäristöämme. And in your own words, offer yourself to the soul, ja omin sanoin omista itsesi sielullesi. And for this coming work, ja tähän tulevaan työhön, for invoking help, jossa kutsumme apua. Orient yourself to the spiritual triad. Käänny kohti henkistä kolminaisuutta
through an act of the will and the imaginative use of the antakarana. Tahtosi avulla ja mielikuvastasi käyttäen antakaranaa. Then the charging with spiritual light and force can take place. Sen jälkeen voi tuo henkisen valon ja voiman tila ottaa paikkansa, which is called true quiet of union, jota kutsutaan todellisen ykseyden hiljaisuudeksi. It is done by the soul, your true self, gathering you, its personality, into itself. Ja tuo tapahtuu, kun oma korkeampi itse ikään kuin kerää alemman persoonallisuuden omaan itseensä. And we will follow this by 3 minutes of complete silence. Ja pidämme nyt 3 minuutin täydellisen hiljaisuuden. Preserving, if you can, an unmoved consciousness. Ja jos pystyt saavuttamaan ikään kuin liikkumattoman tietoisuutesi. And let us now say together, sanokaamme nyt yhdessä. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from His. I implement that will by love. I turn towards the field of service. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men.
in your creative imagination, let us gather at the feet of the Lord Maitreya and dedicate ourselves in His name. Nyt mielikuvassasi näe, kuinka keräännymme Herra Maitreyan jalkojen juureen ja omistaudumme hänen nimelleen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Hold your mind in the light and the presence of the Christ. Ylläpidä mieltäsi Kristuksen läsnäolossa ja valossa. And welcome His presence into our midst. Toivota hänen läsnäolonsa keskuuteemme tervetulleeksi. And again, we sound on with the intent of refocusing yourself upon the Christ's task. Jälleen lausumme om sillä tarkoituksella, että uudelleen keskittäydymme Kristuksen tehtävään. And now recognize your original focus, which have now shifted to much higher levels. Huomioi se aikaisempi fokus, joka oli aloittaessamme, ja kuinka se on korottunut nyt paljon korkeammalle tasolle. And by the use of the creative imagination, carry this stimulation and this illumination forth. Ja nyt käyttäen mielikuvaasi, kanna tämä stimulaatio ja valaistumisen tilaa pidemmälle. And regard yourself as a conscious recipient of the strength and wisdom which you need in this task and service today, pouring down from the hierarchy. Ja ylläpidä itseäsi avoimena voimalle ja viisaudelle, jota tarvitset tänä päivänä tässä työssä, joka virtaa hierarkiasta. Now concentrate and we take now the coming work which is now before us, and we use the imagination, and we will formulate our invocations and spiritual demands during the meditation in such a way that it can bring help for humanity. Aloitamme työmme käyttäen mielikuviamme ja määrittelyämme, kuinka pyydämme ja kutsumme apua ja käytämme niin sanottua henkistä vaatimusta, että se voi tuoda apua ihmiskunnalle. Ask and bring solution, for through mentally, emotionally and practically. Tuo ja pyydä, kanna vastauksia mentaalisesti, emotionaalisesti ja tietoisesti käytännössä, thus precipitating the light and love of the Christ, ja sitten käyttäen Kristuksen rakkautta ja valoa, and the strength of the masters outwards into the worlds of need, and in Indonesia today, ja mestareiden voimaa kantaen sitä ulospäin maailman tarpeeseen ja erityisesti Indonesiaan tänä päivänä. Here we see Indonesia, where it is situated,
Tässä näemme missä Indonesia sijaitsee. And these islands, which is unbelievable, there are over 7,000 islands belonging to Indonesia. Ja Indonesiaan kuuluu yli 7,000 erilaista saarta. It has over 260 million people. Indonesiassa on yli 260 miljoonaa ihmistä. Neighboring countries are Papua, Guinea, East Timor and Malaysia. Naapurimaat ovat Papua, Uusi-Guinea, Itä-Timor ja Malesia. So the history goes very far. Historia menee hyvin kauaksi. 1,5 miljoonaa ja 35 000 vuotta sitten. There was a man which was called Java man. Ja oli ihminen, jota kutsuttiin Jaava-mieheksi. 45,000 years ago came Homo sapiens. 45 000 miljoonaa vuotta sitten ilmaantui Homo sapiens. And 4,000 years ago the indigenous Melanesians. Ja 4,000 vuotta sitten näitä alkuperäismalenesialaisia. It has been under, when we can think about it, of course, it has been under several countries and cultures. The main are Hindu, Buddhist and Islamic kingdoms. Ja nuo pääasialliset maat, jotka ovat pitäneet Indonesia vallassaan, ovat tietysti hindut, buddhalaiset ja islamilaiset valtakunnat. It has been belonging to Holland and to Dutch, East Indian area. Se on kuulunut Hollannin Itä-Intian alueeseen myöskin. In 1942, Japanese occupation resulted over 4 million deaths. Ja vuonna 1942 oli Japanin miehitys, jossa kaatui 4 miljoonaa ihmistä. But 1945 it was Independence Federation. Mutta vuonna 1945 se julistettiin itsenäisyyden valtioliittona. And then 1950 it became unitary republic, mutta vuonna 1950 siitä tuli yhdistynyt tasavalta. The president is Joko Widodo, which is now the 7th president in the row. Hän on 7. presidentti. But then Yusuf Kala is the vice president of Indonesia. Ja Yusuf Kala on presidentti, Indonesian varapresidentti. Here we see few images from Jakarta, which is the capital city, during the daylight. Jakartasta, joka on pääkaupunki, oli aikaisemmin päiväkuva, and now we have the night image, tuossa yökuvaa. You can sense the energy of it. Voitte tunnistella energioita. And this is again, the transportations are by bus very important. Ja bussilla kulkeminen on pääasiallinen keino. There are also trains. Myöskin junaliikenne on vilkasta. This is one big city, Pekasi. Tässä on yhdestä toisesta suuresta kaupungista Pekasista.
and Bandung. Ja tässä Bandung, just to get a little bit feeling of a few cities, jotta saatte jonkunlaisen tuntuman muutamiin kaupunkeihin. But then it has a very interesting architectures, ja Indonesiassa on hyvin mielenkiintoista arkkitehtuuria, as we can see, bringing like for us some kind of fairy tale sense, and those interesting roofs ja nuo mielenkiintoiset katot. And when we think about religion, ja kun ajattelemme uskonkuntia, we have only 0.7% Buddhism, ja alle 1% on buddhalaisuutta. But there is the in Borobudur is the world's largest Buddhist temple, mutta kaupungissa Borobudur siellä on maailman suurin buddhalainen temppeli. And I am suggesting that if you have time to Google and look a little bit more carefully, it's worth of doing. Ja suosittelen katsoa Googlesta tuota paikkaa, se on todella ihmeellinen, kannattaa tehdä se. But then we have 1.7% Hinduism, sitten 1,7% on hindulaisuutta. And Islamic religion is the most popular, 87%. Ja islamilaisuutta on eniten, 87%, yli sen. Then around 10% Christianity, ja kristillisyyttä noin 10%. And 0.2% other religions, some nature and shamanistic directions too, joitakin luonnon uskontoja ja myöskin sitten shamanistisia uskontoja on myöskin. But then when we talk about education, it is wonderful news also for us that it is over 90%, almost 93% literacy for all folks, yli noin 93% lukutaitoisuus, and there are all kinds of little schools in the countryside, and also according to different religion, ja myöskin on erilaisia kouluja, jotka perustuvat eri uskontoihin, and education is compulsory for 12 years. Koulunkäynti on pakollista 12 ikävuoteen asti. But when we look, whatever country it is, and you see the children of the country, aina kun näemme lapsia, jonkun maan lapsia, and you see them smiling, it gives such an upliftment about the future of humanity. Aina kun näemme lasten hymyilevän, niin se tuo niin suuren voiman ja uskon tulevaisuuteen. The education, which is the biggest program for the secondary of Department of Hierarchy, ja tuo kouluttautuminen on yksi suurimmista toisen säteen osaston tarkoitusperistä ja tavoitteista maan päällä hierarkian taholta. So we all of us, we have to always support education in every single country. Meidän tulee aina joka paikassa tukea opintoja ja koulutusta, mikä tahansa maa olisi kyseessä. We need people to be educated. Meidän täytyy saada ihmiskuntaa enemmän opetettua. We have to educate our children in every country for that this is only one planet. Meidän täytyy opettaa koko ihmiskuntaa, että meillä on meidän lapsiamme, että on vain yksi planeetta.
And we have to take care of this planet, and it only can happen if we are working together. Ja meidän tulee aina pitää tästä planeetastamme huolta, ja sen voimme tehdä nykypäivänä ainoastaan yhteistyöllä. This brings us to this very difficult question of flying, ja tämä vie meidät hyvin hankalaan kysymykseen, joka liittyy lentämiseen. Garuda is the Indonesian Airlines. Garuda on indonesialainen lentoyhtiö. Garuda is the great bird of Vishnu, the vehicle of Vishnu. Ja tuo Garuda on Vishnun käyttöväline, which is we can say that it is the Buddhic vehicle. Voimme sanoa, että se on Buddhi-tason käyttöväline. But then some interesting images of the people, mutta sitten muutamia mielenkiintoisia kuvia ihmisistä. There are over 300 ethnic groups. On olemassa yli 300 etnistä ryhmää. There are just few of these traditional torayas, which have these very interesting hair formations for women. Ja tuo toraja-heimo, jolla on tällaisia mielenkiintoisia päätekeleitä tytöille ja naisille. And look about these beautiful costumes. Ja katsomme näitä ihastuttavia pukuja. And there is spoken over 300 languages, dialects. Yeah, I'm sorry, 700. Over 700 dialects and languages. Ja ihmiset puhuvat yli 700 kieltä. And we can understand, and from that comes a lot of problems. Ja siitä tulee paljon ongelmia. But now some typical cultural signs of Indonesia, ja nyt tyypillisiä kulttuurillisia merkkejä Indonesiasta. One is about this traditional painting on the fabrics, ja yksi on tämmöinen kankaalle maalaaminen. But then I'm sure that many of us have been seeing even this fantastic batik work of Indonesia. That's just for few ideas for you. Ja sitten varmasti monet ovat nähneet indonesialaista patikkityötä, mikä on aivan uskomatonta. Nyt muutamia kuvia näistä kuvioista. It is like that whatever you can imagine or you cannot even imagine, they are so fantastic. On niin monenlaista, että se menee ihan täysin yli mielikuvituksen. It is so precise and very, very demanding work, because you work with the waxes. Tuossa patikkityössä työskennellään vahojen kanssa. And if you think that all of these colors needs a different waxing and cover a different places, kun katsotte näitä väriä, niin joka ainoa sitten värikerros tarvitsee omanlaisensa vahauksen. Just fantastic. Aivan uskomattoman hienoa. But then also the music, Indonesian music, what is very interesting, ja myöskin musiikillisesti Indonesia on hyvin eläväinen ja erilaisia soittimia, jotka ovat hyvin mielenkiintoisia. But then maybe many of us have been visiting in Indonesia and you have been seeing this traditional dancing, ja ehkä olette nähneet tätä traditionaalista tanssia. They are based very often, or this traditional dance are always telling about some stories about gods. Ja nuo traditionaaliset tanssit aina kertovat jotakin jumalista. And then the theater is
and theater performances belong to Indonesia, ja myöskin nämä teatterinäytännöt kuuluvat Indonesiaan. I don't have now any image of the shadow theater. I just remember that this is the area where the shadow theater has ever come, and which is the birthplace for puppet theater. And it is told that in the times of the fireplaces, when the elders were telling the stories to kids, and they were showing the from their fingers or from other substances the shadows on the ground, and from that was coming the shadow theater. Kerrotaan, että tuo varjoteatteri on lähtenyt näiltä seutuvilta aikoinaan liikkeelle, kun ihmiset kokoontuivat tulien ääreen, ja sitten vanhemmat kertoivat tarinoita lapsille käyttäen sormia tai muita tavaroita, joista tuli sitten varjo maahan, ja siitä lähti varjoteatteri. And so from that was developed the puppet theater, ja siitä sitten kehittyi nukketeatteri. And then we have a lot of theater and performances around Indonesia. Indonesians are very keen of public events, ja indonesialaiset tykkäävät paljon tämmöistä julkisista tapahtumista. But then when there are a lot of roads, but then in the rural area there are also much to be developed. Mutta sitten vaikka on paljon kehittynyttä aluetta, niin on myös paljon näitä maaseutualueita, joissa tarvitaan paljon kehittymistä. And that is something which is interesting to know also, that there is some form of martial arts which comes from this area. It's called penkaksilat. Ja tuo penkaksilat on tällainen erilainen itsepuolustusmenetelmä. And also something to remember that Indonesia is famous of its all kinds of thousands of kinds of food and meals, wonderful vegetarian meals. Ja Indonesia on myös kuuluisa tuhansista ihanista kasvisruuistaan. But then we will go to the nature. Ja nyt me puhumme jotakin luonnosta. It is very rich. Se on hyvin rikas from where you can get natural gas, oil, tin, copper, gold. Sieltä saadaan luonnonkaasua, öljyä, tinaa, kuparia, kultaa. And also when we think about the income is coming also from rice, palm oil, tea, coffee, cacao, medical plants, spices, rubber. Ja myöskin mistä saadaan toimeentuloa on riisi, palmuöljy, tee, kahvi, kaakao, lääkekasvit, mausteet, kumi. But the tourism is the coming the most important means of income, ja turismista saadaan kasvavassa määrin koko ajan enemmän ja enemmän sitten toimeentuloa. These areas are very strong. Nämä alueet ovat hyvin voimallisia. There are vast areas of wilderness, but then also very deep jungles. On paljon erämaa-alueita, mutta myös erittäin voimallista viidakkoa, where you can find all kinds of animals that you can imagine, ja voimme löytää sieltä kaikenlaisia eläimiä, mitä ikinä voimme vain ajatella. A lot of rivers, hyvin paljon jokia, because it is raining a lot, siellä sataa paljon. But then something most interesting, I don't know, have you known this flower?
mutta nyt jotakin aivan uskomattoman ihmeellistä. En tiedä, oletteko nähneet tätä kukkaa. It is said that it is the world's largest flower. Sanotaan, että se on maailman suurin kukka. And it is this kind of endemic species, ja se on niin sanottu endeminen laji. It is only growing there, joka kasvaa. Endeminen tarkoittaa, että se kasvaa vain määrätyllä alueella. So this is only growing there, and it is so big as you can see. But it is called, interesting name, corpse lily, mutta sitä kutsutaan ruumiin liljaksi, because it has this very bad smell like decaying flesh. Does not sound very nice. Ja sanotaan, että sillä on tämmöisen mädäntyvän lihan haju. Well, I hope it is not eating these little children. Toivottavasti se ei syö noita pieniä lapsia, but it's really interesting flower. But then we have a lot of other animals which are very also in danger to die. Orangutan is one of them, mutta sitten on paljon mielenkiintoisia eläimiä, jotka myös ovat uhanalaisia. Oranki on yksi niistä. And then you certainly has been seeing these Komodo dragons, mutta varmasti olette nähneet noita niin sanottuja Komodon lohikäärmiä, liskoja, which is which is the greatest reptile, mikä on yksi suurimmista liskoista. And also just amazing bird life. I don't have any other because it is thousands of wonderful birds. Google that too. Löytyy tuhansittain ihmeellisiä lintuja Indonesiasta, and this is called paradise bird. Tätä kutsutaan paratiisin linnuksi. Also, because it is island area, the coral places under the sea, it has been very beautiful. Nämä koralliriutat ovat olleet erittäin ihania, but as you have heard, the oceans are suffering all over, and these corals are dying. Ja kuten kaikkialla muuallakin, meret kärsivät ja korallit ovat kuolemaisillaan. When we think about again the tourism, there are again thousands of amazing places. There are places for high top tourism just over the imagination, places where one can go. Turismille on kaiken maailman yli mielikuvien nousevien turistipaikkojen, which is in one sense sad because the tourism will bring always challenges. Toisaalta se on surullista, koska turismi aina tuo meille haasteita. But then there are those wonderful, again thousands of spiritual and ancient sacred places. On tuhansia ja tuhansia henkisiä ja pyhiä paikkoja. This is one water palace in Tirtaganga. Tämä on Tirtaganga paikasta vesipalatsi. And this water element, when you think about it, it has created all kinds of more and more beautiful surroundings. Ja tuo vesielementti on muovannut yhä vain kauniimpia ja kauniimpia paikkoja. But then what is for us important to now realize, mutta sitten yksi, mikä meidän täytyy huomioida, on that this area is very volcanic, the top of volcanic areas in the world. Ja tämä on kaikista korkeinta vulkaanista aluetta. That's why we have those earthquakes, continuous earthquakes. There are hundreds during every year.
Tällä alueella on satoja joka vuosi, but then there are those more influential ones, mutta on ollut näitä muita, jotka on enemmän saanut aikaan tuhoa. 2004 was one of the most recent, which killed almost over 200,000 people. Vuonna 2004 oli yksi, joka tuhonsi yli tai tappoi noin 200 000 ihmistä. But this is a little bit difficult to see, but you see all of those volcanic mountains, volcanoes. Ja nyt tässä kuvassa näette, missä on paljon noita vuoria, tuliperäisiä vuoria. And this, if you look carefully, it creates like a ring, and it is called the ring of fire. Ja tätä, jos katsotte tarkasti, näette ikään kuin siellä on tämmöinen rinki, jota kutsutaan tulen ringiksi tai sormukseksi. And that is where happened also yesterday, 6.8 earthquake. And there has been a warning of tsunami, ja tuolla alueella on nyt ollut tsunamivaroitus, koska eilen tapahtui 6,8 asteen maanjäristys. And you see it here, it was under the sea, se oli tuolla meren alla, mutta there is this sulavesi, which is the island, near that island. And there has been also some problems of this. These are images in earlier times when the earthquakes have been also destroying. Tässä on kuvia, kun maanjäristykset ovat tuhonneet. And also yesterday, because of the tsunami alarm, people started to flee from the areas of this shore and from the cities. Eilen ihmiset alkoivat sitten, koska tämä tsunami-varoitus oli, niin ryntäsivät pois pakoon näiltä rannikkoalueilta. And there has been already over around 400 deaths, and people who have injured, over 1,000 people injured. Noin 400 on tullut jo kuolonuhreja ja 400, noin 1,000, jotka on haavoittunut tai jollakin lailla loukkaantunut. So this is the thing that we are now working today. We are calling help for Indonesian people. Me kutsumme nyt apua Indonesian kansakunnalle. We have also in our mind some other problems which are in Indonesia. There are political and economic instability, a lot of problems in political area. Hyvin paljon poliittisella tasolla ja ekonomisesti, taloudellisesti on epävakaata. Corruption again is one of the biggest challenges. Korruptio taas kerran on yksi suurimmista haasteista. If you think about Asian character, which is under the third rate, that's why we have the corruption so strong. Kun ajattelemme kolmannen säteen aasialaisia, niin sen tähden tätä korruptiota on. Those earthquakes, the continuous earthquakes, is a big problem. Cutting the electricity and cutting the roads, joka nuo maanjäristykset ovat suurimmat haasteet, jotka särkevät teitä ja sähköyhteyksiä. Then environmental problems, air pollution, tuo ilman saastuminen ja ympäristöongelmat ovat erittäin vakava ongelma. And human rights violations throughout Indonesia, ja ihmisoikeuksien loukkaukset kaikkialla, because there are so many groups, as you understand that
it brings a lot of problems. Ja koska on näin paljon ryhmiä, ne tuovat aina suurta haastetta ja tuskaa. So now we will work 3 minutes. Nyt työskentelemme 3 minuutin ajan. We keep a period of complete and focused silence again for the work of today, and during that time invoke in your own words and call help. Nyt omin sanoin kutsu apua Indonesialle. Me pidämme 3 minuutin hiljaisuuden taas. And seek to present an unobstructed channel for the inflow of light and love, help and solution from the Christ and from hierarchy. Ja etsi olevasi avoin, häiriintymätön kanava, jonka kautta voi virrata valoa, rakkautta, apua ja ratkaisuja hierarkialta ja Kristukselta Indonesialle. And now 3 minutes silence. Ja nyt 3 minuutin hiljaisuus. And let us visualize the Christ standing in the heart of Indonesia. Visualisoikaamme nyt Kristus, joka seisoo Indonesian sydämissä.
Visualize a golden sun slowly rising above the horizon of Indonesia. Visualisoikaamme kultainen aurinko, joka hiljaa nousee Indonesian horisontin yläpuolelle. See the group standing before it. Näet nyt tämän ryhmän seisomassa sen edessä. And slowly being absorbed into its beams. Ja hitaasti sulautuen auringon säteisiin. And now, imagine that the group is acting as a lens of transmission point through which the light of that radiant sun, which is the light of love, may pour forth upon all people in Indonesia. Ja nyt näe, kuinka ryhmä tulee ikään kuin linssiksi transmission, linssiksi tuoden valon säteilevästä auringosta, joka on rakkauden valo, säteillen kohti indonesialaisia. Inwardly aligning with the serving and service, virittäytyen palvelemiseen, and also with the new group of world servers all around the planet. Ja samalla myös virittäytyen kaikkiin maailman palvelijoiden ryhmän jäseniin ympäri planeetan. Creating a strong ring of service, joka muodostaa vahvan palvelemisen renkaan, palvelemisen piirin. And in that we sound the great invocation. Ja tässä me lausumme suuren invokaation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä, virratkoon valo ihmisten mieliin, virratkoon valo päälle maan. And imagine how the light is pouring into Indonesia. Ja näe kuinka valo virtaa Indonesiaan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä, virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. And we see how the love and the Christ returns to Indonesia as well. Ja näemme kuinka Kristus palaa myöskin Indonesiaan. From the center where the will of God is known,
Let purpose guide the little wheels of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksessa, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And we see how the purpose is guiding the little wheels of men in Indonesia. Ja näemme, kuinka tarkoitus johtaa ihmisten pieniä tahtoja Indonesiassa. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And we imagine how the door is sealed in Indonesia. Ja näemme, kuinka tuo ovi sulkeutuu Indonesiassa. Let light and love and power restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima, palauttakoot suunnitelman päälle maan. And may it be restored on Indonesia as well. Ja palautukoon suunnitelma myös Indonesialle. Let us visualize the Christ standing in the heart of humanity. Näe, kuinka Kristus seisoo ihmiskunnan sydämessä. And may his blessings pour into every single country and nation. Ja virratkoon hänen siunauksensa jokaiselle maalle ja kansakunnalle. And may our little planet get its wings, being a sacred planet. Ja meidän pieni planeettamme saakoon se siivet, jotta siitä tulee pyhä planeetta. Visualize the earth as a sacred planet. Visualisoi maaplaneettamme pyhänä planeettana. And humanity redeemed, ja ihmiskunta vapautettuna. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävämme. Thank you for your presence and participation. Kiitämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Tomorrow we will continue at the same time with the meditation of
attracting money and resources for hierarchical purposes. Huomenna jatkamme samaan aikaan kutsuen varantoja ja rahavirtoja hierarkisiin tarkoituksiin. And I just remind again that next week is so-called the silent week, ja ensi viikko on tuo hiljainen viikko. Hopefully we all can turn in very strongly and work inwardly. Toivottavasti voimme kääntyä sisäänpäin voimallisesti ja työskennellä voimallisesti. Next week on Good Friday we have the full moon. Ja ensi viikkona pitkänä perjantaina on sitten täydenkuun hetki. But for tomorrow, let us hear again lots of love from Finland. Thank you. Oikein paljon kiitoksia kaikille, paljon rakkautta. Ja huomiseen tähän samaan aikaan. Namaste.